Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tässä videossa veneillään Porin saaristossa. Vielä toistaiseksi ollaan Reposaaressa ja vene tukevasti trailerilla. Juttua tulee Porin saaristossa veneilystä ja sen haasteista. Tehdään tänään päiväretki Isoenskerin makkaranpaistoon ja tutkimaan pirun peltoja. Matkalla pysähdytään ihmettelemään St. Helenan saarta, joka on todellinen erikoisuus täällä päin. Lasketaan nyt tämä paatti Reposaaren kaupparannasta ja lähdetään reissuun. Joo, tosta lähdettiin Reposaaren kaupparannasta ja nyt mennään tuohon merilokkia kohti ja sieltä sitten kappelin sillan alta ja otetaan suuntaa kohti Enskeriä. Tässähän ei kovaa saa ajella tässä satama-alueella, niin mennään nyt ihan hiljaa sitten alkuunsa. Ja tuolta mennään kohta, mistä toi paatti tulee, niin tuosta aallonmurtajien lävestä. Ja sieltä sitten saakin nostaa jo liukuun. Tullaan tähän Suukko kakkosen keulan viereen. On meinaan mielenkiintoinen projekti siinäkin. Kannattaa seurata YouTubesta Suukko kakkosen YouTubea. Tullut käynyt katsomassa parit teatteriesitykset tuolla ja oltua jutuissa tyyppien kanssa. Se on upea projekti. Tästä mennään venesataman aallonmurtajista sisälle ja ihan kohta kun päästään tästä sataman ohi, niin saadaan laittaa toi liukuun ja tonne kohti kappelin siltaa. Pieni pyrähdys vaan on se mitä saa ottaa liuussa tässä, kun sitten taas täytyy laskea tonne sillalle. No, tästä nyt sitten nostetaan liukuun ja lähdetään tähän suuntaan. Kappelin silta tosiaan tuo ensimmäinen etappi ja siitä sitten mennään yhdestä suntista läpi ja ollaan tulossa sitten hyvin mielenkiintoiseen paikkaan. Siellä on semmonen saari, minkä mä aion esitellä. Ei ole ihan perinteinen, vaan siellä on semmoinen itse rakennettu saari, mutta täällähän tosiaan Porin saaristossa seurataan aika pitkälti noita tommosia kolmioita, mitkä näyttää, että ollaan väylällä. Täytyy muistaa vaan aikaisin, ettei kolise suoraan niitä päin. Joo, täällä nämä reitit on merkattu tosi pitkälti näillä. Ja niitä joskus joutuu oikeasti katselemaan takapäin ja sitten heti perään edestä. Ja se on niinku semmoista, että täällä on semmosia siksakkipaikkoja, että oksat helvettiin. Sinänsä eroaa tää Porin saaristossa ajelu aivan täysin siitä, mitä tuolla viime videossa, kun mentiin Säkylän Pyhäjärvellä, niin siellä on ihan sama, mistä menet. Inarijärvelläkin melko sama, kun kattelee karttoja. Eihän siellä ole kiveä missään, mutta sitten taas täällä. Täältä menet reitiltä sivuun, niin välittömästi kolisee. Täällä täytyy tosi tarkkaan tietää ne paikat, missä pystyy oikaisemaan, jos haluaa jossain oikasta. Kyllä mä muutaman semmoisen kohdan tiedän, mistä pystyy jotain pieniä oikoreittejä ottamaan, mutta ei niistä parane riskeerata silloin, varsinkin kun vesi on alhaalla. Ja tässä hetken matkaa taas mennään hiljaa, kun tuossa on toi venesatama, niin ei aiheuta siihenkään turhaa aaltoa. Tuolla edessäpäin näkyy merkki, eli niinku selkä tänne päin harmaana, siinä on kans se 10 nopeusrajoitus, niin sen jälkeen sit saadaan ottaa tästä kurku auki ja lähdetään tonne eteenpäin. Ja siinäkin tosi lyhyt pätkä taas ja sit ollaan taas semmosessa kohdassa, missä lasketaan. Aikaisemmin kun on mennyt täällä ilman plotteria, niin joka kevät ollut aika hukassa siinä, että sit kun tänne on tullut, niin muistelee taas, että millain nämä reitit meni, mistä tulee noi linjataulut, eli noi kolmiot, mihinkin suuntaan ja näin, niin siinä on ollut vähän aina hakemista, mutta tullut sen verran monta vuotta täällä pyörittyä, että kyllä ne aika hyvin muistaa ja löytää ne sitten. Ja nyt sitten vielä, kun toi plotteri näyttää, mulla on siellä vanhoja jälkiä, niin pystyy silleen varmasti menemään. Mutta ei mitään, otetaan vauhtia ja lähdetään noita linjoja kiinni tähän suuntaan. Tos
tosiaan niinku kuvasta näkyy, kun katsellaan tuohon oikealle puolelle, niin tää on semmonen kiviröykkiö, koko hiton saaristo. Et ihan oikeesti, jos on mä kuullu semmoista juttua mitenkään itteeni kehumatta, että jos täällä osaa veneillä, niin sit onnistuu ihan missä vaan. Tää on pelkkää kivikasaa, ihan joka puolella. Kapeita väyliä menee näistä raoista ja nytkin tässä mulla on linjat kiinni tonne eteen ja seuraavat linjat löytyy tuolta takaa. Niin täällä täytyy osata katsoa reitit etukäteen tai sit jos ei, niin täytyy vaan laskea nopeus. No tässä on helppo kun tietää, että näitten välistä ja linja on kohti tota hemmetin kapeita suntia tossa, mistä tulee venekin vastaan. Ja tässä on sit kympi rajoitus, koska tää on niin kapea paikka. En mä mitenkään halu pelotella tästä veneilystä Porissa, mutta tää on asioita, mitä täytyy ottaa huomioon, että täällä on aikalaista tämmöstä kapeata kivistä ja matalaa. Tämmösiä kaposia suntoja täällä on paljon. Nyt loppuu rajoitus, niin tästä sitten takana on linjat kiinni, eli otetaan suoriksi tonne. Lotteri näyttää kaikua, että 1,2 metriä. Et vaikka ollaankin reitillä, niin ei täällä mitenkään liikaa tota vettä ole. Ja pelottavan näköisesti tässäkin mennään ihan tuommoista kivistä niemenkärkeen kohde reitillä. Liikaa ei tonne päin saa ottaa, kun siellä rupeaa tulee sitten kiviä. Mutta tässä voi kyllä vähän oikaista jo tonne suuntaan muistaakseni. Tässä ei ole. Kunhan ei liian läheltä tonne menee, niin se on melkein parempi. Ja tosta saaresta tulee taas uudet linjat meille taakse. Me otetaan suuntimaan tonne. Alkaa iso enskeri näkymäänkin jo tuolla. Tämähän on lyhyt matka, mikä nyt mennään tänään. Mutta tossa matkalla ihan pian, teille ei näy vielä kamerassa, mutta pysähdytään semmoiseen todella mielenkiintoiseen paikkaan, mikä on semmoinen erikoinen nähtävyys täällä suunnalla. Jos enskeri päin suuntaan paistelee makkaraa, niin se tulee väkisin vastaan. Tässä tää paikallinen nähtävyys sitten onkin. Mielenkiintoinen saari, koska se on ihan yhden ihmisen omin käsin rakentama. Rekosaarelainen Osmo Varjelin oli kulkenut koko elämänsä Porin saaristolla. Hänelle tuli mieleen, että oma paikka saaristossa olisi kiva olla. Yksityisten omistavat saaret olivat liian kalliita ja harvoin tarjolla. Porin kaupunki ei vuokrannut saariaan, mutta tilanne muuttui 1950-luvulla. Osmo etsi sopivaa vuokrasaarta, mutta Kokemäenjoen suiston saaret olivat hänen mielestään liian täynnä hyttysiä ja mäkäräisiä. Hän huomasi, että avoimilla kivisillä saarilla ja kareilla ei ole hyttys. Kivisiä ja avoimia saaria vaan kaupungilla ei ollut tarjolla. Ainoa kaupungin omistama avoin kivisaari oli käytännössä matalikon keskellä törröttänyt yksittäinen kivi. Helenan kari. Varjelin alkoi haaveilla karin pengertämisestä saareksi ja mökin paikaksi. Kaupunki ei aluksi suostunut vuokraamaan Helenan karia. Osmo ei kuitenkaan luovuttanut, vaan teki lisää vuokrahakemuksia ja lopulta kaupunki suostui. Osmo aloitti urakkansa vuonna 1958. Hän nosti käsin ja omin käsin rakentamillaan työkaluilla kiviä merenpohjasta ja kasasi pelkästä karista itselleen saaren kivi kerrallaan. Kivi kerrallaan omin käsin. Varjelin rakensi saartaan yli 30 vuotta. Tämä on mielestäni aivan käsittämätön tarina. Oikeasti sellainen asia, mikä näkyy tuleville sukupolville ja pitää yhden ihmisen tarinan omin käsin tekemisestä elossa. Videon kuvauksessa on pari linkkiä, josta voi käydä katsomassa Osmon haastattelun vuodelta 88 ja pari vuoden takaisin Pätkäsaaresta, että miltä siellä vähän niin kuin näyttää nykyään. Että semmonen paikka. Lähdetään me tästä liikkeelle ja otetaan suuntimaa kohti enskeriä. Siinä voi vähän läikätä, kun siihen pääsee puhaltamaan tuolta mereltä, kun tässä on saaret edessä näin, niin tuossa voi olla semmonen kohta. Mutta
katsotaan sitä sitten, kun sinne päästään. Ei ole yhtään kylmä tullut tässä mullakaan, vaikka mä teepaitasilla oon. Me ollaankin nyt pysähdytty tässä kuvailemaan ja kaiken näköistä sellaista. Tässä saattaa tulla vähän vilpoli, niin mä heitän sit hupparia päälle. Eli tää olisi nyt tarkoitus olla semmonen ihan perinteinen makkaranpaistoreissu. Paketti makkaraa, sinappia ja muutama kalja on mukana. Enskerissä on tosi hyvä laituri ja siellä on hyvä tulipaikka. Toivottavasti siellä vaan on puita. Tulu usein käytyy siellä paistelemassa makkaraa. Kyllä se niinku arvasin, niin alkaa tässä vähän nostamaan pientä aaltoa. Tuolta puhaltaa suoraan tuolta noiden tuulimyllyjen suunnalta. Ja se tulee avomereltä. Niin just tässä Enskerin edustalla niin tulee kyllä semmonen keli, että jos tuulee oikein pahasti tuolta suunnasta, niin tässä on ihan illitön aallokko. Nyt ei varmaan ole niin mitenkään tolkuton, kyllä täällä pärjätään. No eipä nyt ollut kyllä minkään näköinen aallokko, jos se nyt tällaista on, niin tää ei tunnu missään. Enskeri on toi saari tossa. Ja sinne pitää nyt sitten rantautua. Sinne menee väylä tosta jotenkin mielenkiintoisesti. Mitenhän se nyt sit menikään? Katsotaan vähän blokkerista. Ollaan väylällä, mikä tästä jatkuisi kun tonne Merikarvian suuntaan ulkomerelle, niin tästä kohdasta sitten lähdetään kohta kääntymään tonne rantaan päin. Joo, kyllä siellä muuten onkin linjataulu. Näkyy tuolla rannalla. Enpä mä nyt löytänyt oikein mistä se toinen linja tuolta tulee tuohon rantaan, mutta tässä on 10 metriä vettä, niin ei kun paukutetaan tästä vaan ja otetaan ajoissa hiljaa, koska tässä on kyllä sitten kivikkoa. Vielä on 10 tässä plotterinkin mukaan, niin otetaan tähän lähelle ja tuo näkyy menemään tässä meidän reitillä joutsenkin, niin jos tällä kertaa nyt sitten ei pelotella joutsenia, niin otetaan täältä hiljaa. Tuossa oli äsken tosi matala kohta, että siinä oli vain 0,7 näytti kaikuja. Ohja näkyy oikein hyvin. Enpäs muistanutkaan, että siinä ihan sellaista on. Tässä kohtaa sit taas on jo 1,7 näyttää ja tämmöisestä pienestä läveistä tässäkin mennään, että kierretään vaan toi saaren niemenkärjen nokka pikkasen kauempaa, ettei kolahda, mutta tuossa laiturissa ja siinä sitten kun siihen päästään, niin siinä on vettä sitten ihan rutosti ja näin, mutta toi äskenen vähän ihmetytti, että tuliko mä vähän outoa reittiä tai jotain, niin kun siinä oli niin vähän. No siitä päästiin kuitenkin kolistelematta, että se nyt on pääasia. Jaha, tännekin on joku laittanut veneen ihan tolleen vaan vinoo kylkiparkkiin siis, niin tota, mä luulen, että me tehdään ihan sama. Tuskinpa tänne nyt näin kylmillä ja tämmöisellä kelellä niin kauheasti on halukkaita tulemaan. Teemme tälle puolelle, vaikka tuuli vähän painaakin tähän, mutta ei mitään väliä nyt. Tuossa on puinen kaide ja tuulta ei ole paljon, niin en mä jaksa leputta jakaa laittaa, että se mitään hakkaa kuitenkaan. Tai katsotaan. Vähän voi hakkaa toisellekin puolelle. Joo, voin mä sinne lepparit laittaa väliin. Iso Enskeri kuuluu osittain Selkämeren kansallispuistoon. Kuten jo huomasittekin, niin laituri täällä on ihan viimeisen päälle. Tänne on helppo tulla. Enskeriin myös järjestetään maksullisia veneretkiä, joten omaa paattia ei tarvitse välttämättä hankkia. Täältä löytyy kaunista luontoa,
Naavaisia puita, hienoja rantoja, aarniometsämäistä puustoa saaren keskellä, luontopolku ja pirun peltu. Todella paljon eri vesilintuja ja erityisesti valtava määrä joutsenia. Puitteet on myös retkeilyyn kohillaan. Pari nuotiorinkiä, kunnon keittokatos sekä todella hyvä paskahuussit. Tää on tässä tää tulipaikka, tämmönen katettu ihan ton laiturin vieressä, ettei oo pitkä matka. Tultiin tähän nyt, kun tossa tuolla rannassa on semmonen niin kuin ihan nuotiorinkityyppinen ratkaisu, mutta siinä olikin pari tyyppiä nyt, niin tultiin sitten tänne. Ei mitenkään huono juttu, mutta kyllä tänne porukkaa mahtuu. Että tässä on ihan puitteet kunnossa. Istumatilaa löytyy vaikka kuinka paljon ja oikein fiksun oloinen tulipaikka. Pistetään taas tulista makkaraa. Tää on hyvä, tää Karolinen Reaperi on niinku melkein joka kerta nyt, kun lähtee jotenkin tälleen makkaranpaistoreissuun jonnekin Lapissa tai missä, niin mä otan aina näitä. Näissä on niin paljon hyvää makua. Aivan loistava tuote. Mitä neiti on mieltä, miltä vaikuttaa iso enskeri tällaisena makkaranpaistoretkikohteena? On hyvä. On hyvä. Upea kohde. On. Hieno. Tosi lähellä. Reposaarista tähnyt ajaa sen vartin silloin, kun ei pysähtele kuvailemaan dronen kanssa tuossa keskellä matkaa. Ja tosiaan, kun tää grillipaikka on niinku ihan mahtava, että tässä on niin paljon istumatilaa, että täällä mahtuu isompikin lössi syömään ja juomaan. Tällaisin oppia. Täällä on kyllä tolkuttoman upeat maisemat, nämä rannat ja tää saaristo. Vaikka tää Porin saaristo nyt ei mikään iso oo, mutta täällä on oikeesti aika hienoja paikkoja. Nää rannat on upeat täällä, mut sitten tuonne keskemmälle saareen, kun lähdetään tästä nyt ruokailun jälkeen käpyttelemään, niin sieltä löytyy aivan uskomattoman hieno pirun peltu. Mennään katsomaan sitä luontopolkua pitkin. Täällä on puitteet ihan kunnossa retkeilyyn, että kuivakäymälläkin oli erittäin siisti. Täällä kiertää 3 kilsaa pitkä merkattu luontopolku. Me ei nyt kierretä sitä kokonaan. Mennään tästä suoraan tuohon pirun pellolle. Ei ole pitkä matka tuosta tulipaikasta. Tuossa näkyykin, täällä on tommoset oranssit merkit puissa. Ei eksy. Mä oon tän luontopolun kiertänyt jokunen vuosi takaisin fillarilla. Se oli mielenkiintoista. Et jos haluatte nähdä pätkän tästä koko luontopolun kiertämisestä, niin mulla on siitä video. Veikkaan, että on ihan ainoita kaverin kanssa, ketkä ollaan täällä fillaroitu läskipyörillä tätä reittiä. Tää on aika kaponen, mutta reitillä pysyttiin eikä tuhottu paikkoja. Siinä oli vaan vähän härväämistä, että sai 2 läskipyörää veneeseen, mutta hienosti se onnistui.
No nyt täytyy sanoa, että eikö se ole aika vaikuttavan näköinen paikka? Oh. En ole ennen nähnyt. Joo. Täällä on aika iso tämmönen pirunpelto ja se jatkuu tästä vielä. Tuolla on isompi vielä vähän pitemmällä. Niin katsotaan nyt miltä se näyttää sitten yläilmoista päin. Pirunpellot ovat muinaisia merenrantoja. Ne ovat saaneet alkunsa mannerjään rikkomasta ja kuljettamasta moreenista. Kun maa on kohonnut, moreenista on ranta-alvossa huuhtoutunut pienimmät muruset pois. Jäljelle jääneet isommat kivet ovat sitten hioutuneet aalloissa ja jäissä pyöreämmiksi sekä sileämmiksi. Pirunpellot ovat muodostuneet noin 2000–10000 vuotta sitten. Maan kohoamisesta johtuen pirunpeltoja voi olla todella kaukana nykyisestä rantaviivasta. Mielenkiintoisia muotoja tässä. Menee ihan tolleen niin kuin aallot nämä kivikot tässä. Tää on kyllä huikea paikka. Ihan vaan tämän takia tänne kannattaa jo tulla katsomaan. Makkaranpaista on vaan plussaa. Onkohan tässä jonkun merimerkin raunio. Näyttäisi ihan, että tässä on jossain kohtaa ollut silleen tuolla metallia pystyssä ja tuossa on niinku jotain sementityyppistä ratkaisua. Niin tonne suuntaan ollut merimerkki joskus kauan sitten. Sama tyyli kuin tuollakin on kyllä. Täällä on 3 tollasta erillistä pirunpeltoa. Nyt ollaan kävelemässä sille toiselle. Sekin on hieno, mutta jätetään mielenkiintoisin sitten viimeiseksi. Löydettiin täältä tämmönen polku, mikä menee ihan oikeaan suuntaan. Siinä on pitkää naavaa. On mittaa yli 30 senttiä. Mitäs se on, mitä toi naava vuodessa kasvoi? Todella vähän. On pitkää. Hieno. Entisaikojen kulkijat törmätessään matkoillaan tämän näköisiin paikkoihin olivat ymmärrettävästi hämillään. Miten selittää tämmöinen kiviranta kaukana rantaviivasta keskelle metsää? Näille kiviröykkiöille syntyy legenda. Itse piru on suutuspäissään varmasti viskonut kivet keskelle metsää. Myös vaihtoehtoinen tarina on syntynyt. Piru, kun halusi tehdä kaiken vasten Jumalan tahtoa, päätti raivata peltonsa louhikosta savimaiden sijaan. Tällaisista lähtökohdista ovat pirunpellot ilmeisesti saaneet nimensä. Mene ja tiedä. Mä en ainakaan tiedä mistään mitään. On tässä vähän tarpomista, kun ollaan kävelty näitä pirunpeltoja tässä. Tuolta päin tultiin tuolta takaa ja nyt päästiin tähän, missä aika hieno maisema, kun tää pirunpelto menee melkein tonne mereen asti. Huomio, melkein. Katsotaan mitä kohta nähdään. Täällä sitä talsitaan kohti sitä kauimmaista pirunpeltoa. Alkaa tuossa edessä jo hahmottumaankin puitten välistä. Eihän tää pitkä matka ole, mutta tää on tietysti se hienoin mun mielestä. Ja totta kai se on se kauimmaisin. Tietysti. Siitä voi tarkalla silmällä erottaa puitten takaa, että siellä on seuraava kivikasa tulossa. Tää on hieno paikka, kun täällä toi pirunpelto jatkuu tuolta metsästä ihan keskeytymättömänä mereen asti. Se on aika huikea juttu. Jotenkin niin erikoinen juttu, kun kävelet tuolla metsässä ja
sitten yhtäkkiä tulee tämmönen avoin kohta, mikä alkaa jo keskeltä tuota puustoa. Ja sitten ollaankin meressä. Semmoiset pirun pellot täällä. Nämä on todellakin näkemisen arvoisia paikkoja. Me lähdetään nyt kävelemään takaisin sinne tulipaikan suuntaan ja irrottamaan köysiä veneestä ja lähdetään reposratta kohti. Pari venettä siihen tulikin. Hyvin mahtuvat, kun oltiinkin siinä poikittain. Jos olisi enemmän tullut, niin sitten olisi tarvinnut mennä ähistelemään äkkiä. Meillä vähän venahti tuolla, kun aika kauan käveltiin siellä niitä pirunpeltoja, kun tuossa drone-kuvaamisessa ottaa oman aikansa. Ja kyllähän siitä tuli kilsaakin. Se oli varmaan 1,5 kilometrin lenkki ainakin, ellei 2 kilometrin, kun me siellä käveltiin. Et siinä oli niinku ihan riittävästi tekemistä. Suuntima nyt on vähän selvemmin. Näkee missä toi toinen noista kolmiosta on, niin tästähän pitäisi lähteä vähän enemmän tänne suuntaan. Mä tulin vähän liikaa viimeksi tuolta, missä noin joutsenet nyt on. Että semmonen keikasu nyt oli sitten toi enskeri. Lähetään tästä nyt sitten suunta kohti Reposaarta. Äiti on mieltä, oliko onnistunut reissu? Oli onnistunut reissu. Hyvät makkarat siinä syötiin ja maisemat aivan loistavia, keli aivan loistava. Mahtava reissu. Ei mitään, meillä on tässä nyt suunta tonne päin. Siellä Reposaareen ja Kaupparantaa venettä maihin, kun köysiin kiinni ja ei kun kioskille kaljalle. Ihan mahti reissu, toivottavasti tekin tykkäsitte. Palataan taas näihin veneilyihin seuraavissa videoissa.